Ja varmasti kesällä enemmän. Miten sitten talvella? No talvella me ollaan hallissa treenaamassa. Patioilla Vantaalla on Audi-areena. Viitsi.fi on nimittäin osoite, missä löytyy tämänkin hallin yhteystiedot. Otetaan tänne lavalle vielä toinenkin kova pelimies. Hän on nimittäin Pasi Iisakkala. Molemmat olen siinä hyvässä asemassa. Molemmat ovat tuttuja pelimiehiä. Joskus vastustajanenkin ollut verkon toisella puolella. Täytyy myöntää, että Pasi Iisakkalan sellainen sijoituslyönti on sen verran tarkka yleensä sinne takanurkkaan. Mistä ammenna tämän lyöntisi voimaan? No miten paljon sinulla tuota harjoitustreeniä sitten tulee? Onko niin, että talvi kierretään siellä hallissa ja sitten keväällä tullaan ulos sieltä? Harjoitetaan paljon joka päivä ja talvella vähän vähemmän käydä. Näillä molemmilla kovilla pelimiehillä varmasti on tavoitteena SM-finaalipaikka. No SM-finaali sanotaan elokuussa Rautatien torilla Helsingissä. Millä mietteellä lähdetään? Mikä on kauden tavoite? Ja ensin Jaakko vastaa. Mikä on kauden tavoite? SM kultamitali, hyvä yleisö. Ei ole pieni tavoite. Se on melko suuri tavoite, sanoisin. Miten Pasi Iisakala? SM kulta! Eli tässä on 2 kultamiestä liikkeellä. Oi. Omista tavoitteistani tässä vaiheessa sen enempää. Tavoitteena on päästä selostajaksi myös SM-finaaleihin. Se on jopa onnistua. Mutta hei, hyvä yleisö, sitten mennään yleisökysymyksiin. Sieltä vaan kättä ylös, kuka haluaa ensimmäisenä kysyä? Pitu, minkä pitu? Saa valita itse. No niin, minä pituutta kysytään, eli tätä voisi mennä Sari Salmelainen on esikuva, niin sillä tavalla, että jos herra A vastaa ensin. Aika pitkä. Riittääkö tämä vai missä? Ensin sitten Pasila korvalehden pituus. Pitkä se pitäisi Jaakolla. Mitä yleisö? Pasi Iisakkala. Mitä? Ihan todisteta vaikka. Ei mennä yksityiskohtiin äsken sovittuneita vaatteita, se vaatekappaleita ei yltänyt pois ennen tuolla 23. Sen lisäkysymyksiä. Hyviä kysymyksiä. Mutta mä luotin, ei tarvitse mikrofoni voi muuttaa, minä voin toistaa nyt. Paljon mitä? Haus. Paljonko haus? Paljonko haus? Ei. Ai esi. Ai niin että näytä palaa vai? Ai näytä palaa. Ai. No niin. Täällä on toisesta. Olen tottunut langattomiin mikrofoneihin. No niin, täällähän toisella jo pala esille, että pikkusen pullista on. Mä myin pois sieltä, että mahtuu. Sitten Pasi, sen pankkelta paita pois, että no niin, huuto päälle vaan. Kyllä Pasi paita pois. Aivan varmasti. Ja nyt sitten vastoin säännössä, autettiin edessä. Vielä näkyy. Ai jaha, palatiin. Ei Pasima jäi palat kotiin. Pasima jäi palat kotiin. Onko lisää kysymyksiä? Oikein loistava kysymyksiä, lisää näitä.